Anton Rönnholm, mikä mahtaa tällä hetkellä olla hallitusneuvottelujen tilanne? Mitä siellä oikeasti tapahtuu kulissien takana? Neuvottelut ei ole vielä alkanut, että sellaista tilannetta ei ole olemassa. Mutta lehtien mukaan sitä on käyty jo vuosia. Niin, se oli kyllä kiinnostavaa, että lehdet menivät taas kerran tähän niin kuin perussuomalaiseen ansaan siitä, että hallitusneuvotteluja on jo käyty viime syksynä, kun Antti Rinne sanoi, että suuressa valiokunnassa on kaikki puolueet yhdessä tehnyt näitä puheenjohtajuuskauden prioriteetteja, että sitähän siinä oli kysymys. Mutta onko se siis aitoa halua nyt neuvotella, kun tuntuu tietysti kaikki nyt uhitteet, että totta kai tässä vaiheessa ilmoittaa, että minä en lähde leikkimään, ellei tätä, niin mikä sun tämänhetkinen tutinasi nyt, kun on pari-kolme päivää vaaleista mennyt, niin onko sitä tahtotilaa olemassa? No kyllä mun mielestä näyttää nyt sitten kuitenkin, että sitä tahtotilaa olisi ja sitten, että ne puolueet, jotka ovat pyrkineet vastuuta kantamaan, niin sitä aidosti haluaisivat kantaa. Että se on mun mielestä niin kuin hyvä lähtökohta tietysti niihin neuvotteluihin, mutta että ambivalentteja viestejähän tässä tietysti tuli vähän keskustalta, että he on ensiksi ovat kenties oppositiossa, mutta sitten kuitenkin pitkälistä kysymyksiä, joista he eivät luovu. Sitten on tietysti vaalien kakkosen Halla-ahon niin aikaisemmat kommentit siitä, että onko hän itse edes jatkamassa puolueen puheenjohtajana ja näin. Tämä taas pääsee lehdelle antavat niin vastuut. Joo. Vaan siis mua sivupersoni Aatos Punonen Punatähdistä on tehnyt eilen laulun, joka kertoo, että kansanrintamaa kansa vaatii. Kuinka todennäköisenä sinä pidät kansanrintamaa? No se on varmasti yksi vaihtoehto, että sikäli jos kansanrintaman yksi keskeinen osa, eli se keskusta on halukas aidosti hallitusneuvotteluja käymään. Ja toivottavasti nyt sitten, kun Jahka sondeeraaja on valittu ja kysymykset lähtevät, niin sitten kaikki niihin vastaavat aidosti semmoisella ajatuksella, että voivat olla mukana. Mua on hämmentänyt, mitenkä media lähtien mukaan näihin kaikkiin uhriutumiseen. Eräs puolue, tässä tämä vaalin kakkonen oppiasilainen nousut, on todella taitava siinä. Mä en tiedä, onko jotain kansainvälistä pelikirjaa ilmeisesti käyttävät siinä, mitenkä mä uhriutuminen hoidetaan, mutta miten sellaista vastaan tulisi pelata? Onko siinä jotain keinoja, mitenkä mediaa selvästikään ei pysty valistamaan tästä asiasta, mutta onko jotain muita keinoja, miten uhriutumiskirjaa pelaa? No, en mä tiedä, siis se on tietysti vaikeaa, kun lähtökohtaisesti ainakin meillä on halu hallitus muodostaa se sillä tavalla, että se on tietysti enemmistöhallitus ja myös siinä kuunnella niin kuin kansalaisten tahtoa siinä, että niitä kysymyksiä, mistä selkeästi on oikeudenmukaisuutta, työelämän pelisääntöjä ja monta muuta, että ne otetaan huomioon sitten siinä hallitusohjelmassa. Mutta että kun osalle puolueesta sitä sitten tuntuu olevan niin kuin iso näytelmä ja tämmöinen mediapelijuttu, niin se on tietty hankalaa ja sillä tavalla toivoisi, että kuten sanoin, että kaikki niin kuin olisivat aidosti, lähtisivät tähän niin kuin neuvotteluun, että mitä tässä voidaan saavuttaa, minkälainen hallitusohjelma voidaan saavuttaa, eikä siitä, että minkälaisia niin kuin valtapoliittisia vaikutuksia tällä voi olla tai miten tätä voidaan niin kuin omaa gallukannatusta boostata. Siitä ei pitäisi hallitusneuvotteluissa olla keskeisesti kysymys, vaan Suomen suunnan muuttamisesta. Me jäämme odottamaan, mitä te saatte aikaiseksi. Kiitoksia. Kiitos.